Polarin kanssa meidän joukkoilla on ollut yhteistyösopimus monta vuotta ja se jatkuu edelleen. Hieno juttu. Tänä vuonna saatiin uudet kellot Polar Vantage M. Ensinnäkin se on erittäin tyylikäs, kuten näette, ja siinä on enemmän toimintaa kuin vanhassa mallissa. Mittaa esimerkiksi sykkeen ranteista, niin ei tarvitse esimerkiksi juoksureineissä käyttää aina sykevyötä. Pelaajan kannalta se on hieno juttu, että meillä on käytössä nämä Polarin sykekellot ja vyöt ynnä muut Team Pro-järjestelmät, koska pelaaja pystyy omalta nettisivuiltaan Polarflow-järjestelmästä ja puhelimen sovelluksesta seuraamaan omaa harjoittelua, treenipäiväkirjaa sekä palautumisen tilaa. Ainakin itselle henkilökohtaisesti sitä tulee viikoittain tai parikin kertaa viikossa seurailtua, miten on tullut reenattua ja kuin rasittunut on.